Jopa oraakkeli on sanonut, että tämä rangaistus kostautuu omalle suvullesi. Höpö. Terroristi. Hänellä oli systeemi. Odotti varjoissa oikeaa hetkeä iskeä. Isä, eikö teiltäisi liikenne sääliä edes rakkaan veljeni tyttärelle? Minun täytyy olla nyt looginen. Nyt kun olen kuningas. Ei. Et käännä päätäni, Haimo. Hyvä on. Sitten saat haudata minutkin. Sinä valtaa kärkkyvä vanha kukko! Kuningas Kreur, sinä olet havitellut valtikkaa jo Oidipuksesta Tarja Haloseen. Ja nyt, kun Sauli on presidentti, sitten... Kiitos.